Tänään alkaa meidän viimeinen päivä Espanjassa, tai siis viimeinen kokonainen päivä. Meillä on aika paljon edessä, kun pitää pakata kaikki tavarat ja nähdä kaikki ihmiset. Huomenna sitten lähdetään lentokoneella Suomeen. Tää on mennyt ihan sairaan nopeasti tää kuukausi. Tuntuu, että me oltais oltu täällä joku viikko. Tää päivä alkaa sillä, että treenataan Jonatanin kanssa. Jonatan on vetänyt meille treenejä joka viikko 3 kertaa. Tää on ihan sairaan siistiä. Mä en oo mikään kova treenailee ollut Suomessa. Toivottavasti saadaan pidettyä tää yllä myös kotona. Jonatan oli ihan sika hyvä. Ja samalla mä opin vähän espanjaakin, se oli tosi kiva. Estaba un poquito como un lección español para mí también, porque ahora tengo muchos vocabularias nuevas. Me saatiin myös siis tosi hienot ohjeet, mitä voimme tehdä kotona. Mä niin toivon, että mä saan pidettyä tätä yllä. Ronja, autat sä äitiä treenaa kotonkin? Siis mulla on niin hyvä olo tästä oikeesti. Urheilu on ihan paras, siitä tulee niin hyvä olo. Sitten aamupala kehiin. Ja sitten me lähdetään seuraavaksi. Mä menen laittaa vielä mun kynnet uudestaan, koska kynnet on mennyt kuukaudessa jo ihan tämmöisiksi huonoiksi. Mennään avuella ja avuelon kanssa syömään. Tää on tosi hauska, kun täällä on yhtäkkiä ihan hirveesti ihmisiä täällä taloyhtiössä. Kun alkanut kesälomat täällä Espanjassa. Ja täällä on siis melkein joka asunnossa asuu nyt joku. Ja hirveä melu iltasi. Ei kuulu pelkästään meidän huudoja. Mä menen viimeistä kertaa meidän ihanalle uimalta. Tulee ikävä tätä kyllä. Ronja on täällä lempipuuhissaan, juttelee ystävänsä Sirin kanssa. Ymmärtää. Puhu espanjaa mulle. Kykyni eivät ehkä riitä siihen juuri nyt. Huomenta, Siri. Guten Tag. Bonjour. Ohayo. Buenos dias. Onks mun sotkunen? On, se on tosi sotkunen. Lucia, sun hiukset pitää harjata. Vamos! Mun kynsistudio alkaa 10 minuutin päästä ja me ollaan vieläkin täällä kotona. Nyt Lucia ja Ronja mennään. Nyt me mennään, moikka! Tulkaa! Näin. Lucia, sun hiukset harjaa ne. Tässä on harja. Lucia? Ei riitä, että meidän perheessä mä oon huono lähtiä. Nyt mulla on myös 2 tytärtä, jotka ei lähde millään, vaikka pitäis. Sulla on hammas tänään sun poskes, Lucia, ja huupuna sun kuulee. Onks se ollut kiva loma? On. Joo. Miltä Luciasta tuntuu, kun mennään kotiin? Mahtavalta, mä saan mun kepparin. Ei huomioon. Mä saan leikkiä Nellinkaan! Niin kerros, minkälainen keppari sulla on? Mutta äiti! Se on silleen vähän harmaa, mut vähän niinku silleen todella... Ei niin harmaa. Taikakepparista. On meillä 2 kesälomaa. No tavallaan. Meillä on koko ajan kesäloma, mutta me ollaan 2 eri paikassa. Tai me ollaan aika moneskin eri paikassa lomalla. Tää on Espanjan loma ja sitten seuraavaksi alkaa mökkiloma. Monelta on tullut kyselyjä, että ollaanko me Tubeconissa mukana tänä vuonna. Ja kyllä, me ollaan Tubeconissa mukana tänä vuonna. Ja mä oon siellä ainakin. Ja Roniakin toivottavasti tulee mukaan. Mutta Tubeconissa nähdään. Toivottavasti mahdollisimman moni teistä tulee myös sinne sitten moikkaamaan meitä. Tää ei oo mikään todellakaan mikään ihan normi kampaaja käyti. Keres defiraako? Down! Ensimmäisellä kerralla mä menosti myöhästyin lounaalta, kun mä olin täällä. Ja nyt näyttää siltä pahasti, että mä myöhästyn tälläkin kertaa. Tai on pahasti myöhästymässä lounaalta. Koska mä olen menossa tänään viimeistä kertaa avuelon ja avuelon kanssa syömään. Kello on 13.46 ja meidän pitäisi 2:00 lähteä sinne syömään. Ja mun jalat on vielä melkein laittamatta. Kattokaa mun kesäkynsi, eikö se ole ihanat? Mä rakastan tätä väriä. Tää on aivan superihana. Mä oon valmis ennen kuin avuelot on hakemassa mua, kuvitelkaa. No jopa ehkä 2 minuuttia myöhässä. Mut tuli ihan sairaan ihanat kynnet varpaisiin ja sormiin. Näillä mennään sit loppukesä. Siis se olla. Olla, olla. Voi voi, avuelo on niin mahtava. Avuelo. Qué pronto se va el tiempo. Sí, el tiempo. Uy, yo este año no me he enterado. No, verdad. Pero estuvimos más tiempo. Yo por ejemplo, sí, estuve más tiempo que antes. Que... Una ensalada mixta. Una ensalada mixta. Y ahora la pequeña quiere solo la hamburguesa, pero solo En el plato. Meidän lapset ottaa hampurilaiset, toinen pelkällä ketsupilla ja pihvillä ja toinen pelkällä lihalla, eli ei edes leipää. Lucia, mitä sä syöt? Ihan kiva mennä kotiin, kun saa vihdoinkin kunnon leipää ja normaalit ruuat. Tää on kyllä aika ahdistavaa, kun meidän lapset ei syö yhtään mitään täällä oikeesti.
Mä en tajua, miten ne on edes pysynyt hengistä koko oikeasti kuukauden. Kuukauden pelkällä valkoisen leivällä. Serranokinkulla käytännössä. Vähän välityspakettia sekaa ja that's it. Niin jo, kananmunia. Mutta tää on ollut tämmönen ihmiskoe, eli näillä aineksilla pysyy hengissä kuukauden. Mia tietty jäätelö ja karkki on jonkun verran mennyt kuitenkin. No niin, nyt me ollaan kirjoitettu tuliaislista. Ja tosi hyvä, Roni, että pystyt kirjoittaa sinne myös itteensä lusiaan. Äiti, mä haluan nostaa mulle torven. Sä oot yks pikku torvi ite. Tämä on meidän vikapäivä playalla, vika kerta playalla tänä vuonna. Ja täällä on tosi paljon enemmän ihmisiä kuin silloin, kun ollaan oltu viime kerroilla. Huomaa, että ollaan alkanut lomasesonki. Onko kiva lähteä kotiin? Ei. Nää. Meillä on nyt aika. Kuukausi on liian lyhyt aika. Kaikki on suhteellista. Hola. Hola. Hey, ¿cómo está? ¿Cómo estamos? Bien. Aquí en la playa Chiclana. Sí. Sultana de coqui huevo. Típica de la Barrosa. Lucia ha dicho, antes, me voy a saludar, pero yo no quiero hacer besos. Tänään on meidän lähtöpäivä ja pitäisi pakata kaikki tavarat. Tätä kamaahan on siis ihan sairaasti. Aivan sairaasti. Me jätetään tietenkin meidän isovanhemmille tonne autotalliin suurin osa meidän rantakamoista ja tollain, mutta kyllä tätä kamaa kotiinkin vietäväksi on ihan tarpeeksi. Lucia, hei! Näytä, mikä on sun lempijuttu, mitä sä oot ostanut täältä matkalta? Mikä se on kutsu? Puhelin. Näytä toiselle puolelle. Mä täältä sisältä, se on tällainen. Wow! Mun lempijuttu ehdottomasti tää on mun mekko. Tää oli niin ihana, että kun mä näin tän, niin mä vaan laitan tän mun päälle ja mä saan, mun on pakko saada tää. Mametati opetti meille, että se viana tanssitaan sillä lailla, että otetaan puusta omena, laitetaan se suuhun ja viedään se selän taakse. Eli kohellama, saana, kome ja sit mä en muista, mitä se selän taakse tarkoitti. No niin, Rania, kerroppa sä sun superostoksesta. Tällainen söylynäreppu. Mun vanha söylynäreppu on kotona ja se oli vähän rikki, niin mä sain uuden. Niin, eli sulla on ensi vuonnakin koulussa söylynäreppu. Nyt kaksi reppua. Montaks jaksoa soi Luna, sä oot kattonut? 20 jaksoa. Mä tosi pitkiä silleen, mitä 80 jaksoa. Nyt Ronjalla on kaksi Luna reppua mukana. Niin on. No niin, käyttäks te hyvästelee meidän pihan? Hyvästet pihan. Anna pihan kuulla. Täällä alkaa meidän koti olla tällaisessa kunnossa, että me ehkä voidaan jossain vaiheessa lähteä. Kamaa on ihan sairaasti. Meillä on taas 8 laukkua. Ostettu vahingossa paluumatkallekin. Me ei tiedetä, mistä tää johtuu. Me ollaan maksettu siis vaan 2 laukusta, mutta siinä lukee, että 8 laukkuu voi ottaa. Täällä on vielä Barbie lattialla. Mikä Barbie? Vajana. Makaa tuolla yksinään tuolla vessan lattialla. Hauskaa on, että Lucia ja erityisesti Lucia, mutta myös Ronia, niin saivat tosta meidän naapuriasunnon pojista tosi hyvät kaverit just näinä viime päivinä. Ja Lucia ei oikeastaan mitään muuta tehnytkään, kun tuolla pihalla leikkinyt niiden kanssa. Super siisti. Moikka, Espanjan koti. Aika haikeet fiilikset, kun lähtee täältä. Ei muuta kuin menoksi sitten. Ensi vuoteen toivottavasti. Ei tää näytä enää yhtään meidän kodiltakaan, kun täällä ei oo niin sotkusta. Ida. Ustedes vais de vacaciones en Finlandia. Ustedes estoy de aquí. Pero vais a Finlandia de vacaciones. No, sí, para un año. Después otra vez. No, o no. Por el tiempo que quieras. Ay, Dios. ¡Ay, mi niña, la preciosa! ¡Ay, qué bonita, mi niña!
te vas y me ves aquí. Ay, te quiero. Sí, ven para acá. Claro, no está la cuya. Uy, ella te ríe. ¡Qué niña! Bueno, yo lo doy a ella. Ana, es de esa la cuya, abuela. Mira, mira ella, mira ella, mira. Ella. Tito Dioni, Tito Dioni. Toivottavasti ensi vuonna kaikki on yhtä hyvin kuin nyt. Tää hyvä, yhtä hyvä terveys. Koska me muutetaan tänne. Koska me muutetaan tänne. Te kirjaan ja viikon abuela. Sun isä sanoi ihan se, että tehän menette vaan Suomeen lomalle, että te asutte oikeesti täällä Espanjassa en hänen mielestään. Ei. Tuolla näkyy kamppa tuolla kaukana. Siellä ne on. Yllättävää kyllä meidän vihreä Fordimme kesti koko matkan, koko kuukauden meidän käytössä ja nyt se lähti tonne. Heippa, jätän puol sydäntäni tänne ja puol sydäntäni Suomeen. Nyt on aika sanoa Espanjalle adios ja... Hasta luego! Kiitos kun olette katsoneet meidän Espanjan vlogia ja meillä kyllä jatkuu video tämän jälkeenkin. Kerran viikossa tulee aina meidän kuulumisia eri teemoilla. Kiitos kun olette olleet mukana. Laita peukkuun jos tykkäsit. Älä laita peukkuun jos tykkännyt. Alas! Ja sen adios amigos! Hasta luego!